Moi kaikille! Joo, mä tulin just suihkusta, koska me oltiin uimassa. Ja se oli tosi kylmää vettä. Siis tähän aikaan vuodesta uimassa. Tosi moni varmaan teistä on käynyt jo uimassa. Mut tänään mä kerron itsestäni pari asiaa. Minusta itsestäni. Okei. Eka on, että ketä mun perheeseen kuuluu. Okei, mun perheeseen kuuluu äiti, isä, sisko, isosisko ja koira, jonka nimi on Pami. Ja mä oon tehnyt siis siitä videonkin. Ja sitten on mitä videoita mä aion. Eihän toi musta kysymys. Mitä videoita mä aion tehdä? Mä aloitan ton uuden sarjan. Ton ihmeen leipomis jonkun aiheisen. Niin, ja sitten en mä tiedä vielä. Ja seuraava, mikä mun etunimi on? Joo, mä oon Lotta. Siis etunimeltäni. Ja mä en saa kyllä tosta selvää, koska mun sisko kirjoitti nää IG:stä, koska silloin se on mun IG:n ylläpitäjä. No kyllä mä sinulle jotain laitan kuvia. Joo, ja mä laitan mun IG:n tonne alas. Tuonne. Alas siis. Sinne kuvaukseen. Ja mä en sano näistä lopuista selvää, koska sillä on ärsyttävä käsi. Siis semmonen outo käsi, että mä en saa siitä selvää. Mutta tää video oli tässä, eli moi moi!